Huomenta vaan kaikille seuraajille, uusille vanhoille. Kello on 4:30. Loppu taas uni kesken tuota. Eli heräsin niin sanotusti ilman kelloa. Ei ota muuta kuin aloittaa päivää tähän aikaan. Eikö se ole niin, että aamu päivä on paras varhain aamulla, vaan miten se sanolta menee? Nukko vähän tukossa, että on vähän vilponen täällä ollut yöllä. No, ei se mitään. Ai, että mä luulen, että kello jotain 6 tai jotain. Kun mä heräsin, nousin ylös ja katon kelloa. 4:49, kun se oli. Eikö? Mitä se on? Pitääpä katsoa. Eikö 4:29 se oli, kun mä katon tuota kelloa. Ei se auttanut sitäkään nousta ylös. Ylös vaan ja sitten laittaa kamppeet niskaan ja avata tietokoneen. Tietokoneen ja odottaa tätä päivää, niin kuin sanoin ennenkin. Ajatteko hän härsyttää? Varmaan johtuu siitä, kun mä en nuku ilman peittoa. Mä en oikein tiedä, että onko mä yöllä potkinut sen pois ja mä en oo sitä elänyt siihen. Nokka vähän tukossa. Ai että. Tästä keksi tänne aamu. Pitäisikö avata Disney Plussa Channelia? Disney Plussa tuo kanava ja katso elokuvia. Siinä se aika menisi aika nopeasti. Tunti varikin menisi aika hyvin. Voisi kyllä ottaa. Mutta nyt voisi kyllä vähän ottaa tuota juotavaa. Tämä valoja tänne lisää. Ottakaa vähän. Noin. Ui. Mikähän paperi täällä on? Kyllä me hukattiin on vaan hyvä. Tälleen sanoisin, se on paras mehutiivistä. Ainakin mun mielestä. En tiedä teistä, mutta mun mielestä ainakin on. Ai että. Ei muuten. YouTubessa on semmonen käyttäjät kanava. Iso alkukirja Rita R ja se on Rita ja väliviiva ja kuvaa. Niin jos on mahdollista ja viisi tähän mun mieliksi ja mielikseen, laita sen seuranta. Hänellä on nyt 199 seuraajaa ja on onnistunut saamaan muutaman seuraajan lisää. Niin koitetaan saada hänelle se 200 seuraajaa rikki, käy seuraamassa ja Instagramissa kanssa samaa Ritaa kuvaa ja Facebookissa kanssa ja TikTokissa kanssa. Laittakaa seurantaa, jos on vain mahdollista, ei ole pakko. Mutta jos on mahdollista, niin laittakaa seurantaa. Hän on tosi hyvä
hän tekee tosi hyviä videoita ja juttuja nettiin, niin suosittelen oikeasti. Se on niinku oikein, se on oikein niinku vahva kanavasuositus. Kato, mulla on oman maan, syntymämaan lippu. Kolumbia. Ja täällä lukee Bogota 1989. Tai joo, tämmöisellä. Ei muuta kuin hyvää ja iloista ja mukavaa perjantai-päivää just sulle, joka katsoo tätä videota. Ja se on ja niin joo, ja hyvää ja iloista ja mukavaa alkavaa viikonloppua just sulle. Moro!